No niin, huomenta taas tätä kaupalta ja nyt tosissaan tässä, niin kuin näette, rahasumma erikon, mihin lopetettiin viimeksi. Ja mä tossa yhden päivän pelasin ite. Vähän täyttelin varastoa, testasin modeja. Ja nyt sitten en ole varma, että, tai on varma, että yksi modi ei ole päällä enää, koska mä otin sen pois päältä, mutta joo, niin kuin näette, tämä modi on päällä, että voi niin kuin tilata tänne monta yli 10 rajaa nyt otettu pois. Oli yksi semmonen järkevä modi. Sitten oli puheella aseta se modi, että painan yhtä näppäintä. Eli tähän tulee semmonen näppä, että voin täyttää koko varasto. Mä laitoin sen, sain toimimaan sen modin, niin se oli ihan paska. Ja nytkin täällä on niin kuin tavaraa pitkin, vieläkin vaan niin sotkettu kaikki täällä. Niin mä tavallaan painoin, että täytä kaikki. Tänne tuli mulla 25 laatikkoa tänne maahan, missä on nämä tavarat niin tänne levällään. Ja tänne ostoskoriin tuli joku 500 tuotetta, tänne ostoskoriin tuli, ne kauhean homma oli poistaa sieltä. Ja mitähän muuta. Se meni ihan sekaisin käytössä koko peli sen takia, mä otin sen pois päältä. Eli nyt on niinku, ja sitten sekin oli, että kun mä ainakaan painoin niinku, jos mä halusin itse ostaa jotain tuota. Kaikki tuli tuplana tuonne. Se oli ihan järeitä. Ja nyt mennään tällä tavalla sitten eteenpäin, että näytellään varastoa käsipelille. Ei siinä mitään. Nyt se oli 10 tuotetta, niin tuohon niin voidaan kerätä semmonen iso läjäistänä painaa kerralla. Vaikkapa keräisi koko päivä, jos haluaisi. Sitten niinku illalla tai aamulla painaa tuo. Kaikki täyttyy hyllyt. Miten täällä on niinku näin vähän näitä tuotteita? Mä kyllä aika paljon enemmän kyllä täytin musta näitä hyllyjä. Mä oon taas käynyt sieltä vaan, kun mä oon lopettanut. Ei oo peliä seivannut, että mä oon ostanut seivata. Niin se seivaa se kyllä sen niinku päivän, edelliseen päivän, mutta se ei seivaa, jos mä tupen sen aamulla niinku hyllyttämään. Ja mä seivaan itse, se ei välttämättä hallinna sitä. Eikä mä täällä kukaan täällä nyt käy täällä kaupassa. On täällä porukkoa. Mä otanpa kassa tuosta. Aha. Mikä se on tuolla? Oliko se Nutella nimellä, kun se oli täällä? Mä en ymmärrä, miten tuokin on lopussa. No, mennäpä nyt kahtomatta kassaa. Niitä voit edelleen näitä rahaa, että meidän 26 000 noin. Kuulostaa paljon, mutta ei se ole niin paljon, kun mä itse itsekin varmaan vielä pelaan taas sitten näitä välipäiviä pois. Niin se on, ei todellakaan paha homma. Vehnäjauho. Sieltä, noin, nuo on kivasti täynnä. Mä kyllä ostin maitoa minusta. Ei varmasti ole tallentanut tää, mitä mä täytin niitä hyllyjä. Niin vähän takapakkia tullut, mutta ei se oo pahaa. Kanaa mun ja muutakin mä ostin ihan täytteen. Voi hitto, miksi tämä peli ei seivaa? Mä kyllä varmasti vain osaan vielä nappia 3 kertaa ainakin varmuuden vuoksi. Joo, ranskalaisia. Tää ei ole pakko, mutta laitetaan nuo ranskalaiset. Noi. Olipa kiva, että ostaa 2 kurttia. No niin, huomenta vaan. Ja nyt tähän peliin on niinku tulossa kaikkea. Mitä niinku on luvattu tavallaan, mitä kehittää. Yrittää itsestään vai en tiedä miten iso tiimi, mutta yrittää kehittää kuitenkin. Just niinku kaikkien vihanneksi on tulossa ja jotain tämmösen niinku turvakamerasysteemi, varas juttuja on tulossa. Sitten semmosia, että niinku voi, tuotteet voi vanhentua sun muuta. Isompaa kaupunkia tänne. Niinku lupaavalle kyllä kuulostaa sillä tavalla se. Mä olin täälläkin munia, mitä mä sun laittaa tuonne. Niin lupaavalle kuulostaa, saa nähdä sitten, mitä kamera kestää kehitellä sitten ne hommat. Niin vähän niinku tyhmästä se niinku porukka vetää pelin läpi kokonaan. Sitten tulee uusia päivityksiä. No se on ehkä vähän silleen. Nykyään tuntuu, että päivitysvälit monessa pelissä on liian pitkiä.
Mulla on semmoinen niinku tunne tämmöisessä, mitkä kehittää niinku varsinkin näitä niinku tälleen pienellä tiimillä, kun se ymmärtää, mutta... Jos olisi niinku säädöllinen tietty rytmi. Ja pelata ei niinku karkkaan muihin peleihin. Tämä nykyaikaa kuitenkin kaikki on niinku tosi malttamattomia. Tämmöisen TikTokin kanssa just, että... Se 50 sekuntia kehtaa ootella, sen jälkeen se vaihtaa. Niinku Tinder tai TikTok just tämmönen. Mikä on nopea tempo ja tämmönen. Klippejä. Swipataan sivulle sun muuta. Porukka on vaan tämmöstä semmoista tottunut. Ei tietenkään kaikki, mutta siihen suuntaan se on niinku mennyt selvästi. Näin. Mitäs tänne muuta? Paperia 3 kappaletta. Laitun tiiko 15 tuotetta. 17. Eikä se on niinku tonnia tossa. Halpaa tuotetta tätä kyllä nyt on tällä hetkellä. Mänty. Mänty suoppaa. Toinen paperi. Se on nimeltä Empo. Empo. Noin 10 senttiä sieltä ja... 4,30, juu. Olepa hyvää. Olepa hyvää vaan sinäkin. Vois vielä kun heittää pois, mutta vähän liikaa tossa. Joo. Sitten 4 pesuainetta. Eli yleispesuaine YKK4. 23 tuotetta jo. Lähde vesi, se on kriittinen, se on loppu tuolta hyllystä. Mikäs tuossa on? Lähde vesi tuossakin. Noin. Tuo voisi olla kiva taktiikka tuolla, että täyttää tuon tilaa sitten kerran päivässä. Ellei ihan joku semmoinen kriittinen, joka on ihan loppu. Tosin tälle mä sitä laittaa, kun mä kerään, niin mä sitä laittaa tuotteessa tuplana tai triplana vahingossa. Vodkaa, pari pakettia. Punainen Fanta. Eli joku tämmönen panelma. Tai mansikka pykäliä. Noin, se on siinä. Pikku paahtoleipä, ruisjauho. No on tosi halpaa tuotteita onneksi tilata. Jaa, täällä on pikku jono tullu. Suokkaa anteeksi. No, että 20 takaisin ja 30, ole hyvä viikonloppua vaan vaikka onkin tässä arki jo. Näin. Sitten jatketaan. Lonkeroa meillä oli, mutta se on varmaan yksi paketti, se riittää. Kulta katteli, säkin mun mielestä kun sä tilasin minusta, mä pelasin eilen itse. Mutta ei näköjään tallentunut sitten perhanaa. Kellauksen muroja. Kukkomunia sieltä. Ei munia, kun muroja. Mutta muuten näyttää hyvälle. Peruna voisi laittaa yhden tuonne. Niin varmaan peruna löytää täältä helppoita ehkä. Eipä löydäkään. Päätä ei ole yhtään perunaa tuolla. Noi. Kello on 9 jo. Kauhea ruuhka täällä. Tää no johtuu siitä, kun kaikki menee yhdelle kassalle. Se tuokin on tyhmä, kaikki aina niin jonottaa yhdelle kassalle. Mä oon sama kuin oikeassa elämässä. Joku ruuhka aika yksi kassa käytössä. Sit se on niinku yli 20 ihmistä jonossa. Sit toinen kassa aukkii kulutettaa, että on niinku
sitten sitä kaikki yrittää rynniä siihen tyyliin. Tässä pelissä ei kuitenkaan semmoista oo. Pitäis saamuuda tähän peliin Black Friday. Se on aika pahaa. Semmoinen kauhupäivitys, Black Friday, DLC. Olisiko vihaisia semmoisia rynniöitä tuolla pihalla, tönniöitä tuolla. Tässä laittaa piikkilankaan esteet kaikki tänne, ettei hyökkää tänne sisälle. Tää tulee niinku väkisin tulee ikkunoiden läpiikin sitten. Laitetaan paperia niinku ilmaiseksi ja ämpäreitä tänne. Tulis ihan hulluna tulis porukkaa seinien läpi. Mutta se oli siinä. Sitten Lipton vihreet tee kaurahiutale. Hyvä täytö on noussu, se on tosi hyvää. Mutta kahta muuta mä en nähnyt mitä ne oli. Nyt tilataanpa tämä tästä. Noin. Tuota äkkiä onko täällä punaista ja vihreitä. Ja maito. Niitä oli 4, voin vannoa sen. Vihreä tee. Hiutale. Mitä mä yhtä näen? Ihan varmasti oli 4. Ei vaan perkele enää. Antaa sitten olla. Tuskin se hinta on niin isosti muuttunut. Tuokin osan perissä, kun se niin nopeasti vielä ylhäältä. Se voisi ihan tuonne niinku ylös kiinnittyä tuonne ylös, mitä se ne tuotteet on. Sitten voisi ottaa tiettyä näppäintä päälle, että se poistuu sieltä. Olisi niin niinku helppo tavalla järkevää tehdä, mutta... Niin. Ei voi mitään. Laitetaan ihan kauppaa auki, mutta se on tehdä, että aika paljon tyhjää. Voi jopa itekin nyt nämä niinku vii. Molemmat vii, tuo, tuo lähdevesihylly on vähän niinku huono, kun... on niin paljon tuotteita. Meillä on vaan 200 varastopaikkaa. Eikäs tonne... Ei vittu, yritä tee tätä mulle. Tuo oli paha. Mä menin tuossa läpi. On niin hyvän kauppa auki. Nyt tilataan nuo suoraan, koska lähdevesi loppuu kuitenkin, jos joku niko, kukaan ei hoja sitä. Öljy. Pari nuita. Joo, nyt täyttää hyvälle. Tosi täällä on kyllä... No en tiedä, täyttääkö hyvälle, mutta ihan okolle. Appelsiinimehut sinne. Tuli muuten laitettua... Ei. Laitoin yhden liikkoa. Vikkyvesi sieltä. Muuten niinku aika hyvin. Menee tällä hetkellä. Limonaadia sinne. Meinaa räkää tulla taas tonne kurkkuun saakeli. Onneksi semmoinen tunne. Ajaksi. Ei se putin seuraa, vaan tuo pesuaine. Koneettiskin tapetti on 3. Noin, ja sitten alkaa taas päivä tästä juosta. Uusi päivä. Uudet kun jeet. Tervetuloa vaan Pemokaappaan. Sieltä noin. Rahat on aika hyvää tällä hetkellä, että itse tykkään tuosta. No niinku varat sä nyt niinku... Ei varaa oikeastaan mitään ostella, kun sä asettaa rahaa, mutta se tuo rahata niinku nousee hyvin. Tää niinku meinasi. Pieni hetki tullaan, kauppias tulee. Tää tulla oli tullut. Pastaa.
Näin. Ja hyvää päivän jatkoa sullekin. Hei hei. No hei hei. Kyllä se on tietenkin niinku raskasta olla kassalla. En niinku ole sille pahalla. Mutta kuitenkin se on se, että tässä kaikkia tervehtiä ja tälleen niinku. Ne on varmaan kyllä raskasta loppupeleissä. Tässä kaikessa on terve ja hyvää päivän jatkoa ja summat ja kaikkea. Sitten klikkailla näitä skannoja tuosta läpi. No kai varmaan siihenkin tottuisi nyt. Nyt tuskin niin mahoton, mutta kuitenkin. Tämä sokeri. Ei aiko taas kassalle. Noin, olepa hyvä. Ja matka jatkuu. Niin mä tuli hoijossa tuo saippua, sen voisi laittaa se häiriä tuossa. Se on kuitenkin tosi halpaa. Nämä oli hoidossa. Me laitetaan pari kanaa sinne. Se voisi aina laittaa niinku vaikka 5 kanaa suoraan. Kuitenkin tietää, että niitä menee. Niistä aamulla klikkaan, niin se täyttää sen varaston hyljy melkein kolmaa. Jos menee yksi yli, niin sitten ei se haittaisi. Noin, hyvä päivä jatkoa vaan sinnekin suunnalle. Välillä piltti on ihan loppumassa. Laitetaan myös päärynää sinne yksi kappale. Nuo myös tapesuunnat oli, nuo oli. Laitetaanpa Omo. Laitetaan Fire ja yksi kappale. Tämä on tosi kiva, että tykkään se rytmistä, että tässä on. Niin kun saa yli 10 metriä, niin tulee vaikka täyttämässä vähän väliä noita. Aina kun kasvalla ketään, niin sitten me tulee äkkiä tuonne varastoon. Niin tarvii sitten aamulla niinku tehdä kauheita täyttöhommaa. Se samalla hoitaa nopeasti. Niin. Näin, sitten lähdetään taas kahtomaan tänne. Pinaattiohukaiset. On paljon kalliita. Palvikinkko laitetaan molempia yksi kappale. Mä minusta tuonkin laitoin jo. Mä nuokin hoijossa, nuo hoijossa. Periaatteessa suola. Tääkin nyt mahtuu, niin vois laittaa 2. Kun niitä hommaa kerralla paljon hyllyä, niin sitä se tietenkin vähentää sitä täyttöhommaa. Nyt tässä mä katselin tätä hintoja, että eikä mä laittunut nollaa mitään vahingossa. Ihan tämmönen pika tsekki vaan tässä. No joo, näyttää olevan hinnat nuissa. Pakasteet on, peruna on. Ja ei oo niinku tuolla edellä tuo yksi juoma kyllä, vissi mikä pitäis ottaa pois. Saanko mä otettu sen pois? Tässä on 16, mitä se saa, kun se on yksi tyhjä tilaa. Niin tavallaan, no eikö hetkinen. Mut ei kyllä tähän vissyyn. Ja nyt se on kyllä oikein joo. Oliko sulla kassalla joku? On tulossa, joo, hyvä. Uno aavistus tuli tossa. Kauppias aavistaa. Noin. Pieni hetki, pidemmäkö tätä hintoja äkkiä. Nolla. Niin nolla pulloa, joo. Ei sitä kun tätä olisi niinku se aika hivaa, kun tää oli kaljaa niin vähän tuolla. Oottakepa pieni hetki, hei.
Oliko hyllyssä joku 2 oli olutta? Ei vaan sata kaikki täyttänyt, niin... Minkäs teet? No niin, terve. Euro 30 takaisin, ole hyvää heippoa, hyvää illan jatkoa. Huomenta. 90 takaisin. Ole hyvää heippaa. Noin. Sitten kurjaloo. Laittaa niinku kaikkiin hyllyihin niinku tälleen vähän. Niin tasaisesti täyttyy. Mutta joo. Täällä taas ilta. Ketsuppi. Huutaa tyhjyyttä. Uskon, että hot saucekin huuttaa, joo. Tää siipikastike, mutta hot sauce se nimellä menee. Shampoo. Tuo 42 tonnia. Aika olla aika iso satsi. Oliko mukaan päivä tässä? Eikö täällä ole vielä yksi ihminen? No muuten niin video alkaa lähestyä loppuaan. Jos mulla on aikaa, mä pelän tuossa illalla taas. Ja jos jaksan, niin... Pari päivää vetelen sinä halta pois. Mutta se kuitenkin päätin parikymmentä minuuttia, niin saatiin 2 päivää, niin aika nopeeta. V-tapiksi. Nyt on päivä ohi. Eli näin, 2 tuotetta. Liian kallista, sori niille henkilöille. Poken kiflari lisellä. Onpa tippunut hinta. Tuo voi olla sama, mutta miksi se nollaa nyt perkele? Meni. Tuo oli se just se, mitä mä... Joo. Eikö tää kosken toista, mä painan OK. Mä alan muukkoa, joka hintaa, se menee nollaan. Aha, täällä on 2 tuotetta, niin kun ne sitten yli. Ne voi nyt jäädä... Ne voi jäädä nyt tuohon. Todennäköisesti tämmönen roskiin, mutta nyt siinä nyt ainakin jonkun aikaa. Mitäs muuta nyt multa puuttu? Eli niinku ne ei siis puuttunut, vaan mitä oli ne tuotteet, mitkä juusto. Joku muu, mä nyt taaskaan näe sitä. Hito, tämä on ärsyttävä systeemi tämä. Mä en tiedä, juusto ainakin. Tämä Alterman oli laskenut. Noin, siitä se. Miten on eloveen aika yhteeksi? Mä täyttänyt sen jo. Aiko se vaan niinku... Varmaan kerkäs toinenkin laatikko mennä siitä. Mä katson äkkiä tälleen... Niitä puolesta, että kaikki... On huomiseen sitten kunnossa tai mulle illalle. Kananmunat. Me ei ollut kukaan kanaa saakeli. Tuonne noin. Juusto. Laitetaan arlaa 2 ja mozzarellaa 1. Eikö teisi Oldermannia ja mozzarellaa? Pennen paskaa sinne. Suoraan pöntöstä. Joo. Nestekaasut. Kyllä se nykyään kai rahaakin menee, että et se on hirveesti kyllä tänään saatu profiittia kyllä. Limppareita taas. Miten ne on limppareitkin niinku... Porukka vaan juo niitä koajaa. Hetkinen. No tuo ihan viikki, se oli oma mokaa täysin tuo. Joo. Suuri kiitos katsojille. Grind jatkuu, ollaan niinku tavallaan nyt te... Nyt ollaan noin puolivälissä. Mutta olettaisin, että ainakin... Että vähintään nyt yksi jakso vielä pelataan tai... Grindihomma. Sitten mä varmaan itse pelannut sen verran tarpeeksi. Että ollaan sitten siinä laajennuskohdassa. Mutta joo, kiitoksia ja hyvää yötä ja heippoa. Leipä jonossa vaeltaa, leipä jonossa.